Hei, tervetuloa Alona TV:n pariin. Tänään mulla on nyt kaikkien toivoma, monen toivoma Mike Sirén. Tervetuloa. Vitsi, oli kyllä vaikea saada sut tänne. Oliko? Tai nyt me ollaan sun studiossa, sinun tiloissa. Ei mun. No, mutta sinä työskentelet täällä, eikö niin? Kyllä. Miksi oli niin vaikea saada sut tänne haastatteluun? Ai niin, toi nauhoittaa. En mieti. Et tiedä. En mieti. No nyt sä oot täällä. Tai sitten en oo. Miten niin on? Arttu, tuutko sä tänne? Mä tuun sinne. Ehkä tää paremmin. Me laitetaan rooleja. Ai niinku mitenkään? Se on kuule semmonen homma, että sä oot ollut niin kauan äänessä ite ja kysellyt kysymyksiä, vittumaisia kysymyksiä muilta, niin nyt on sun vuoro vastata näihin kysymyksiin. Mä arvasin, että tässä oli joku Et sä taja. mitään. Arvasin. Et Mä varmaan. arvasin, että tässä on joku Oo hiljaa takaaja. vähän. Osaat sä olla vähän aikaa hiljaa? Noniin. Tiukkaa. Hei, tervetuloa Postlandille. Mulla on tänään vieraana Alona, the queen of fucking everything, Kuusisto. Tervetuloa. No kiitoksia. Sirén, tää muistetaan. Sä pystyt sitten sen kostamaan jotenkin myöhemmin. Todellakin. Selitäpä omin sanoin, mikä on Postland ja Alona TV ja mistä siinä on kyse. Alona TV on mun ohjelma, missä mä haluan tuoda katsojille esiin ajankohtaisia henkilöitä, huippu-urheilijoita, menestyneitä yrittäjiä tai mitä tahansa mielenkiintoisia henkilöitä, jotka on omassa elämässä jotka on menestynyt eri aloilla ja jotka on, mä haluan tuoda katsojille niitä asioita, miten tämä henkilö on lähtenyt rakentamaan sitä omaa uransa. Minkälainen visio sillä on ollut, mitä se on tehnyt sen eteen, mitkä on ne sellaiset avain... Tavallaan mikä on se polku siihen, missä se nyt on. Joo. Jotta sitten se katsoja voi ajatella, että jos joku henkilö on vaikka ollut lähtöisin, ei ole syntynyt kultalusikka suussa, niin sitten jos on ollut samanlainen tilanne jollain katsojalla ja sitten se katsoo tämän haastattelun ja ajattelee, että hei, että ehkä mäkin voisin joku päivä olla tossa. Mä olin ihan samanlaisessa tilanteessa. Yleensähän se on niin, että ihmiset näkee vaan sen lopputuloksen, on se sitten kyse menestyneestä yrityksestä tai sitten huippu-urheilijasta tai jotain, niin ihmiset näkee vaan sen lopputuloksen, että mikä se on, eikä näe sitä polkua, että mitä se on vaatinut. Niin, ja varsinkin jos on julkisuudessa, niin ne näkee vaan sen, minkälainen se on siinä julkisuudessa. Ne ei tiedä yhtään, minkälainen se on, kun kamerat sulkeutuu, kun ei olla lehdissä. Ja varsinkin kun lehdissä, jos kirjoitetaan urheilijasta tai julkiksesta tai jostain muusta henkilöstä, niin se on aina katsojan itse tulkitseva vähän, miten se lukee sen. Mutta silloin kun se on mulla vieraana ja kun se istuu mun vieressä, me kuvataan se näkee sen eleet, se näkee sen kasvon piirteet, miten se puhuu, äänenpainotus, niin silloin sitä on hirveän vaikea ymmärtää väärin. Niin mä haluan, että se pystyy se vieras silloin omin sanoin tuomaan sen esiin just niin kuin sen haluaa. Jonkun verran on ollut puhetta siitä, että kun sä et välttämättä, tai sun vieraista, että sä et välttämättä ole aina valinnut bodypiireistä tai fitnesspiireistä tai näin, vaan sulla on ollut esimerkiksi Tomi Björk julkiskokki ja muilta aloilta menestyjiä, niin se on ehkä sitten ollut vähän semmoinen väärin ymmärretty konsepti, että sä et pelkästään haastattele urheilijoita tai fitness-ihmisiä. Ei pelkästään kehonrakentajia tai fitness-ihmisiä tai urheilijoita, vaan periaatteessa kun tämä on Alona TV, se on minun ohjelmani, niin mä saan valita kenet tahansa, jolla mun mielestä on joku tarina kerrottavana. Ja tietenkin kun mä itse olen harrastanut fitnessä ja urheilen, niin mä tykkään
kutsua vieraaksi urheilijoita, koska mun mielestä urheilijoilla on tietty sellainen kurinalaisuus, että kun sä pysyt siinä niin kuin päivästä toiseen ja kun niin ne tavallaan se niin semmoinen grindaat, jauhaat sitä. niin, se pitkäjänteisyys, niin silloin ne myös usein pystyy käyttämään sitä niin kuin muussa elämän alueessa. Ja samahan on muissa menestyjissä, niin vaikka se ei ole välttämättä urheiluun, niin sama jauhaminen vaaditaan muillakin aloilla, että päästään sinne menestykseen. Niin vielä katsojille sen verran, että Alonahan ei tiedä näitä kysymyksiä etukäteen. Mä oon laatinut osa näistä kysymyksistä ja osa on katsojakysymyksiä. Ja suuret kiitokset muuten katsojille, koska näitä kysymyksiä on tullut huikea määrä. Olisiko niitä ollut 40 kappaletta kaiken kaikkiaan? 35. 35. Ja se on tähän mennessä ennätysmäärä niitä kysymyksiä, niin nämä on kyllä auttanut paljon. Tämä on siis hirveä tilanne, mua oikeasti jännittää tosi paljon. Hyvä, nämä tulee ihan randomina sille. Katsojat haluaa tietää, miten Postland ja Alona TV sai alkunsa. Apua. Tämä on pitkä tarina. Mä olin töissä ja se oli semmoinen paikka, missä mä en ollut tyytyväinen. Se vaan ei ollut sellainen työ, mitä mä koin, että mä haluan tehdä lopun elämäni. No sitten mä ajattelin, että mitä mä voin tehdä muuta. Ja mä en oikeasti tiennyt, että mitä se olisi. Ja mulla tuli sellainen niin kuin semmoinen pienimuotoinen niin kuin epätoivo, koska mä oon aina kuvitellut, että menestyvät niin kuin yrittäjät, että niillä on heti se, niin kuin se semmoinen idea, että hei, mä lähden tekemään tätä, musta tulee kokki tai musta tulee laulaja. Ja kun mulla ei ollut mitään sellaista, että musta tulee se, kun mä oon iso. Ja sitten mä ajattelin, että no ehkä mulla ei ole mitään tiettyä taitoa tai mitään, että mikä se olisi. Kunnes mä sitten katsoin kerran yhden Oprah Winfreyn haastattelun, jossa se sanoi, että kertoi siitä, miten se hänen TV-ohjelma sai alkunsa. Ja se sanoi, että hän oli työpaikassa, jossa hän ei ollut tyytyväinen. Ja hän tiesi, että hän ei halua jäädä sinne, mutta hän ei tiennyt, että mitä se haluaisi tehdä. Ja se sanoi, että paras paikka ihmisellä on se, kun sä tiedät, että sä et halua olla jossain, mutta sä et vielä tiedä, missä sä haluat olla. Koska silloin se pistää sut sellaiseen tilanteeseen, jossa sulla on mahdollisuus olla mikä vaan. Ja silloin pienistä ideoista sä alat kehittää jotain. Niin sen jälkeen, kun mä kuulin sen, niin mä en enää ollut niin sanotusti niin kuin pettynyt itteeni, kun mä en tiennyt, mitä mä haluan olla. Vaan mä ajattelin, että okei, no ei se mitään. Nyt mä oon hyvässä paikkaa ja nyt mä alan miettimään, että mitä se voisi olla. Ja sitten sinun kanssa ruvettiin miettimään, että mitä se voisi olla. Ja sä myös kannustit mua siihen, että sä sanoit, että susta on paljon potentiaalia, että sä hukkaat sen siinä, missä sä nyt oot. Ja sitten me lähdettiin ihan niin kuin miettimään. Mä oon poseerausvalmentaja ja mä tykkään tehdä sitä. Ja mä halusin sen ympärille alkaa sitä rakentaa. Mä ajattelin, että mä alan valmentaa poseerausta ja esiintymistä. Mutta kerta kuitenkin, vaikka fitnessbuumi on kasvanut ja tämä fitnessala on kasvanut, niin silti vaikka mulla olisi joka ikinen fitnessalan kilpailija itsellä valmennuksessa, niin ei se silti olisi se, niin kuin, mihin mä olisin täysin tyytyväinen. Joten mä halusin siihen sivuun jotain muuta. Ja mä halusin jotain, mikä olisi katsojille ilmasta ja jotain, mikä olisi katsojille, mikä tekisi hyvää. Että ei pelkästään, että mä myisin siellä jotain, vaan mä halusin tehdä jotain, mikä on ilmasta ja jotain, mikä auttaa ihmisiä saamaan motivaatiota tai muuta. Ja sitten se lähti siitä pikkuhiljaa rakentuu. Mä kuuntelen tosi paljon podcasteja ja sitten mä ajattelin, että no ehkä mäkin voisin ruveta niin kun haastattelemaan mielenkiintoisia ihmisiä ja motivoimaan muita. Sitten mä ajattelin, että okei, mä en ehkä halua sitä podcastia tehdä, vaan se olisi mielellään videona. Ja sitten siitä me ruvettiin yhdessä suunnittelemaan ja
tammikuussa 22. päivä oli ensimmäinen Alona TV-haastattelu. Niin kohta on vuosi. Kohta on vuosijuhlat. Vuosijuhlat. Joo, tosiaankin mä muistan sen tilanteen, kun sä et ollut tyytyväinen sen aikaisessa työssäsi ja mäkin tietysti sitten sain kuulla siitä oman osani, mä vaan näin sen, että sussa on niin paljon enemmän annettavaa, että sä et tavallaan vähän niin kuin lukossa. Ja jotenkin mä aina niin kuin, mä näin sen susta niin kuin ihan heti alusta saakka, että susta on enempään ja sä pystyt enempään, niin mä näin heti, että välttämättä se, että sä teet töitä jollekin muulle, koska sä oot todella voimakas tahtoinen, sä oot todella semmonen, niin kuin, että my way or the highway, niin se ei välttämättä aina sitten sovi ja alaiselle. sitten, niin mä ehkä näkisin sen, että sä sovit parhaiten niin kuin yrittäjäksi tekemään jotain omaa juttua. joo. Ja sitten ehkä mä myös halusin jotain niin kuin tehdä, että se Alona TV-osuus oli sellainen, että semmoisille ihmisille, jotka on samanlaisessa tilanteessa kuin mitä mä olin. Että mä oon 30-vuotias, tai silloin olin 30, ja Niin nyt sä oot vähän vanha. Ihan vaan huomioon. Ja mulla oli lapsia ja näin, ja sitten mä ajattelin, että okei, mä oon 30 ja mä en ole periaatteessa sillain saavuttanut mitään elämältä niin kuin iso, että mulla ei ole omaa yritystä tai vastaavaa, ja mä halusin jotain muuta, mutta mä en tiennyt mitä se oli. Niin se, että jos katsojat katsoo näitä mun ohjelmia ja vieraana on aina eri alalta henkilöitä, niin mä uskon, että joku voi aina saada semmoisen niin kuin aha-elämyksen, että hei, no, että ehkä mäkin voisin sitten tehdä tota. Niin mä muistan, kun me mietittiin sitä, niin kuin, sitä podcast-tyyppistä juttua, mutta sitten kun me ei ihan tiedetty, miten podcasteja tehdään. Eihän mä tiennyt mitään, mitä miten tehdään. Niin mä ajateltiin heti, että no mut ruvetaan kuvaamaan niitä. Ja se olikin niin kuin oikeastaan mun mielestä niin kuin hyvä, että me lähdettiin kuvaamaan niitä juttuja, koska siitä tuli niinku semmoinen sun juttu. Sä saat tuotua enemmän omaa itseäsi siinä esiin, plus että sä saat aivan uuden aspektin niistä vieraista myöskin, kun niiden naamat ja eleet ja kaikki näkyy, eikä kuulu vaan ääni Just näin. Ja näin. Ja se on sitten niin kuin muovannut sen konseptin siihen, että mitä se tänä päivänä on. Sun ensimmäinen haastattelu oli Dimitri Klokov. Se oli vetämässä seminaaria meidän salilla CrossFit Basementissa täällä Helsingissä, ja mä muistan sen päivän. Minä myös. Mä muistan, kun sä soitit mulle mun luota ja sä itkit siellä puhelimessa. Et ei vittu, mä en tiedä, että onks musta lähde, että mua jännittää niin ja niin paljon. Ja näin. Sitten sä kumminkin teit sen. Ja se oli niin kun mun mielestä aivan täysin nappisuoritus siihen aikaan sulta. Että okei, jos vertaa sua tänä päivänä, niin sä oot kehittynyt tosi paljon ja paljon parempi, mutta siihen hetkeen tosi nappisuoritus sulta. Kerropa siitä vähän. Joo, siis mä kuulin, että Dimitri on tulossa Helsinkiin. Ja me oltiin jo suunniteltu tätä Poselandia ja Alona TVtä, mutta me ei ollut mitään vielä niin kuin hommattu, ei kameraa, ei mikkejä, ei mitään, koska se oli silti... Ei kotisivua. ei ollut edes kotisivua, ei mitään. Ja mä kuulin, että Dimitri on tulossa ja mä ajattelin, että okei, mun on pakko saada se haastattelu, ja jotenkin sitä silti ajattelee, kun sä lähdet niin kuin suunnittelemaan jotain, että joo, voisinpa joku päivä tehdä tätä ja ehkä mä voisin tehdä tätä, mutta kun se ei vielä konkreettisesti oltu tehty ja mä olin vielä siellä edellisessä paikassa töissä, ja sitten kun se tuli ja se suostui, tai ennen sitä mä rupesin ottaa siitä tosi paljon taustatietoa ihan niin kuin varmuuden vuoksi, että jos se nyt onnistuu, jos nyt käy niin hyvä säkä, että se suostuu. Ja mä varmaan katsoin kaikki videot siitä, mitä mä löysin YouTubesta, ja luin kaikki, mitä mä pystyin lukemaan. Ja
olin kirjoittanut kaikki valmiiksi ja olin harjoitellut ne. Mutta sitten kun se tuli Helsinkiin ja mä näin sen ja kun mä kysyin siltä ja kun se suostui. Ja sitten mä lähdin käveleen kotiin ja mulla tuli semmoinen, että ei vitsit, että nyt mun on oikeasti pakko tehdä se. Että ei ole enää niinku semmoinen, että no jos me tehdään tää, vaan nyt se on niinku pakko tehdä. Ja sitten tuli semmoinen, mulla tuli aivan hirveä paniikki. Mä olin kotona ja mä olin niin hermostunut, että mä en pystynyt keskittyä niinku mihinkään. Mä tajusin, että mulla ei ollut valmiina niinku sitä alkuspiikkiä, että hei, tervetuloa Poselandille, ja mä harjoittelin sitä peilin edessä. Ei, tää on oikeasti niin hirveä, että mä en tiedä, mitä mä sanon, mä en tiedä, miten mä teen, että miten. Mulla tuli vaan sellainen niinku siis sellainen ressi, ja mä en voinut niinku olla rauhassa, ja sit. Niin, ja yleensähän ihmiset aloittaa silleen niinku vähän helpommasta. Joo, ja tää oli olympiavoittaja ja hopeamitalisti. Tää oli olympiamitalisti. Eikä niinku silleen, että sä aloitat vaikka, että sä haastattelet omaa äitiäsi niin kuin alkuun, joka olisi huomattavasti helpompi. Plus, että vieraalla kielellä. Joo. Ja sitten kun mä yritin, että okei, nyt mä rauhoitun ja mä istun paikallani ja hengitä syvään. Ja vaikka onkin vahva persoona muuten, niin kyllä se silti niinku tulee myös tällaisia niinku heikkoja hetkiä. Ja mä en pystynyt mitenkään saada itteni rauhoittua, joten sitten mä päätin, että okei, nyt mä menen sänkyyn ja mä itken. Ja mä itkin joku puoli tuntia, jotta mä sain sen, niin kun, sen hermoa niin kun itsestäni pois sen stressitilan. Ja kun mä olin itkenyt, sitten mä rauhoituin ja sitten mä pystyin taas niin kun keskittyä. Et mä annoin itselleni hetken aikaa niin kun olla semmoinen pillittävä pikkutyttö. Ja sitten mä, että mulla ei ole enää aikaa, joten nyt mun on valmistautuva. Ja sitten mä menin ja mä tein sen. Ja mua jännitti sinne mennessä, mutta sitten siinä haastattelutilanteessa se meni tosi sujuvasti. Tai mä en itse asiassa muista siitä paljon, mutta sen jälkeen, kun se oli ohi, sitten mulle tuli sellaisia, ei vitsit, mä kysyin siltä sitä ja sitä. Ja sitten sinne tuli niin ja niin. Et se on vähän niin kuin, että aina semmoisissa haastattelutilanteissa musta tuntuu, että mä oon vähän niin kuin semmoisessa eri persoonassa. Ja sitten taas sen haastattelun jälkeen mä menen kotiin ja mä tuun aina sulle selittämään, että hei, tiiäks mitä, mä muuten kysyin sitä, että ihan niin kuin mä en olisi ollut siinä. Niin. Mutta se oli se ensimmäinen. Tästä muuten tuli mieleen yksi katsojakysymys. Millä tavalla sä rentoutat itsesi? Niin kun. En nyt tarkoita sitä. Joo. Vaan mä tarkoitan, että millä tavalla sä rentoudut ja millä tavalla sä rauhoitat niin mielessä siinä vaiheessa, kun se todella myllertää noin. Niin esimerkiksi jännittävää. Silloin kun sua jännittää joku haastateltava tosi paljon, niin onko sulla jotain tekniikoita, mitä sä teet, niin kuin, millä sä kokoot itsesi, niin että sä pystyt sitten suoriutumaan? No, ennen haastattelua, kuka tahansa mulla on vieraana, niin mä yritän ottaa siitä mahdollisimman paljon selvää. Sitten mä myös aina soitan sille henkilölle. Me sovitaan puhelinpalaveri joko pari päivää ennen haastattelua tai viikko ennen haastattelua, mutta kuitenkin aika lähellä sitä haastattelua, jotta me pystytään jo vähän keskustelemaan yhdessä. Ja mä tavallaan varmistan, että ne mun tiedot pitää paikkaansa, mitä mä oon selvittänyt, mutta mä en kuitenkaan lähde hirveästi kyseleen, koska mä haluan, että sit siinä itse jaksossa se tulee luonnollisesti. Eli mä en käy niitä samoja asioita läpi puhelimessa kuin jaksossa, että kaikki kysymykset, mitä jaksossa tulee, niin ne tulee luonnostaan ja keskustellen. Niin se, että mä oon ottanut siitä selvää ja mä oon valmistautunut, niin silloin mua ei jännitä hirveästi. Mutta sitten taas sellaiset tilanteet, esimerkiksi kun oltiin siellä Madridissa Arnold Classicissa, niin sitten kun siellä oli niin paljon niitä kilpailijoita ja tuli sellaisia vastaan, joita mä en ollut ajatellut, että mä tulisin saamaan, mutta mun oli pakko mennä kysymään, jotta koska se oli siinä esimerkiksi Kevin LeBron, kun se oli siellä, mä että ei vitsi, mun on pakko niin kun saada toi. Ja sitten mä kävin kysymässä, että tuutko haastatteluun, ja se vastaa, että joo. Sitten sen jälkeen mulla iski paniikki, että mä en tiedä yhtään tosta. Niin kun siis sillain, kun mun haastattelut on tosi... Nimen,
Joo, mä tiedän lajista niinku, ja näin, mutta kun mun haastattelut ja jaksot on aina, me mennään enemmän niinku siihen henkilöön, eikä niinkään, että jos mulla on vieraana jääkiekkoilija, niin me ei puhuta niinkään jääkiekosta, mutta mä en hänestä tiennyt niin paljon. Niin sit siinä tuli taas semmoinen pieni jännitys. Mutta sitten sä sanoit mulle, että sulla aina se menee, ja mä tiedän sen, että aina sitten kun mä menen siihen, niin tavalla tai toisella se menee. Mä menen siihen eri moodiin, ja sitten se menee, mutta mä vaan koitan ajatella, että kyllä mä tähän pystyn, ja mä ajattelen, että se on ihan samanlainen ihminen kuin minäkin, oli se kuka tahansa, joten se vie sitä jännittävää tilannetta pois siitä. No onko sulla vielä jotain niin kuin, tiettyjä tekniikoita, millä sä rentoutat itsesi? Tai... Ennen haastattelua vai yleensä kotona? No vaikka otetaan ennen haastattelua. Ei, mulla ei ole mitään semmoista, että mä tekisin mitään meditaatioa. Ehkä mun pitäisi, mutta ei mulla ole. Mä vaan valmistaudun siihen ja sitten mä vaan meen ja mä halaan paljon heitä. Joo, mä oon huomannut. Koska hän halaa aina vieraita ja sehän vaan tarkoittaa sitä, että mäkin saan sitten halata mun asiakkaita. Eikö se niin mene? Ei! Tästä tulee taas nämä miehen ja naisen roolit varmaan. Joo, kyllä just Ymmärsitkö näin. mä oikein? Mutta jos mä menen, kun mä oon jo keskustellut heidän kanssa, me ollaan puhuttu puhelimessa, mä oon hyvin ystävällinen ja kerron, että kuinka mä oon, niin kun, arvostan heitä, mitä he tekee. Ja niin ihmiset tykkää flirtistä. Mutta jos mä tulisin... Sen takia mäkin teen kuuntele, jos mä tulisin sun luo ja mä olisin näin, anna käsi tähän. Hei, mä oon Alona, jes, istutaanko tähän? Niin sit se on heti semmonen tosi jäykkä tilanne. Mutta jos mä tuun moi ja mä halaan ja sitten, että se on jo heti semmonen tuttavallisempi. Niin on. Joo, mutta sä et tarvi sitä salilla, sä et tarvi Ei. Sä et sitä ei tarvi kyykyn opettamisessa. Ei saa huutaa, ei saa huutaa. Ihan oikeassa. Noniin. Eli taas yksi katsojakysymys. Sun tukan väri, onko se aito? Ei. Se on värjätty. Mä olen värjännyt hiuksia varmasti 12-vuotiaasta lähtien. Mulla on semmoinen saman värinen tukka varmasti kuin sulla. Ehkä vähän tummempi, semmoinen ruskea. Noniin. Ja siitä päästäänkin sitten aasinsillalla niin sun juuriin. Joo. Sun juuret on Neuvostoliitossa tai venäläis-armenialais sekoitus, joka on mullekin vielä täysin niin kuin pimeän peitossa, että mitä se sekoitus sitten on, mutta siellä on jonkun verran maustetta, pikanttiakin maustetta. Mun pitää kertoa vielä siitä, kun mä ensimmäistä kertaa sut näin, niin sussa oli jotain tosi erikoista. Ja semmoista niinku yber-naisellisuutta, mitä mä niinku kuvailisin sanoilla tai sanalla kuningatar. Sä oot semmoinen niinku the queen of fucking everything. Kun sä opetat poseerausta, niin sä puhut paljon itsetunnosta ja sen merkityksestä. Siitä, miten kantaa itsensä ja näin poispäin ja miten se vaikuttaa, niin kun ulkokuori vaikuttaa sisimpään ja sitten taas se sisin vaikuttaa siihen ulkokuoreen. Ja. Niin itsetunto, miten sä parantaisit mun itsetuntoa? Jokainen, joka tulee mun tunnille, jos se on yksityistunti, niin me aina keskustellaan siinä alussa. Koska mä haluan tietää, missä kuinka vahva sen mieli on, kuinka vahva sen itsetunto on. Koska jos sä haluat esiintyä lavalla ihmisille, jossa on 30 naista, sanotaan rivissä, kaikilla on bikinit, kaikilla on sama hiukset hienosti ja näin päin pois, ja sun tarvii siellä erottua, niin se, miten sä erotut sieltä, niin on sun hyvä kunto, mutta muillakin on hyvä kunto. Se on se esiintyminen, millä sä tulet sieltä esiin. Ja jos sun tarvii esiintyä itsevarmasti, mutta sä et ole itsevarma, niin silloin sä et pysty esiintymään itsevarmasti. Eli silloin mä selvitän, mitkä on se taustat ja mikä on sen, niin kun, mitä se ajattelee itsestään.
Niin ja sitten varmaan myöskin sitä, että jos niin kun kilpailee lajissa, missä sua arvostellaan niin kun ulkonäön perusteella, niin voisin kuvitella, että pitää olla melko itsevarma persoona, että sä kestät sen arvostelun. Kyllä. Että sä asetat itse siihen tilanteeseen, että sä kestät sen arvostelun, että sä saatat olla viimeinen tai näin, ja se on niinku pelkästään sun ulkonäön perusteella. No senhän takia tämä onkin sillain niin kuin rankka laji niin sanotusti, koska se kohdistuu niin kuin sinun ulkonäköön, ei sun tavallaan semmoiseen suoritukseen, että jos sä nyt juokset 100 metriä ja sä et ole ensimmäinen, niin sä et ole ensimmäinen, koska sä juoksit hitaammin kuin se, joka voitti. Mutta tässä, kun katsotaan sun ulkonäköä, miltä sä näytät, niin kyllä siinä on, niin kun siinä on itsetunto koetuksella, kun sieltä tulee, sä oot viimeisenä. Niin, ja saatika sitten niin kun, sen kisan jälkeen, kun painoa tulee vähän lisää ja näin poispäin, niin että sä kestät sen, että sä et näytä enää siltä, miltä sä näytit siellä kisalavalla, vaan että sä oot kenties löysemmässä kunnossa. Mutta sen takia mä opetan niille aina sen, että oli ne sitten offilla tai kisadietillä tai mikä tahansa, niin niiden tarvitsisi aina olla se. Mä kysyn aina heiltä, että minkä arvosana sä annat itsellesi, kun sä katsot itseäsi peilistä ja jokapäiväisessä elämässä, mikä on sun arvosana 4–10? Kukaan ei ole ikinä antanut 10. Okei, joo, kun ne tiesi, mitä mä haen. Mutta se, että jos sä ajattelet, että sä olet 7, niin et sä voi lavalla olla sit 10. Eli sun tarvii sitä alkaa vahvistamaan. Ja se, miten mä neuvon heitä, että kuinka vahvistaa sitä omaa itsetuntoa. Että aina kun, varsinkin naiset, kun katsoo itseään peilistä, niin vaikka olisi kuinka laitettu ja tukka hienosti ja kaikki hyvin, niin silti me aina löydetään joku negatiivinen kohta. Aina. No kun mun nenä on liian iso tai tissit on liian pienet tai jenkkakahot näkyy tai vasta. Aina joku löytyy. Niin, jopa sinun. Kyllä, jopa minulta. Vähemmän enää. Tänä aamuna muun muassa. Ei enää niin usein kuin ennen. Näyttää nyt paha. Kato, kun mulla on tällaiset. Mutta niin mä aina neuvon heitä, että aina kun tulee se negatiivinen ajatus itsestään, kääntää sen positiiviseksi ja toistaa sen itselle 2 kertaa. Silloin se alkaa pikkuhiljaa vahvistua ja ne negatiiviset ajatukset jää pois sieltä. Koska jos sä oot vuosia niin kun toitottanut itsellesi niitä negatiivisia ajatuksia, niin se jää alitajuntaan. Et sanotaan vaikka tyttöjä, jotka tulee mun tunnille ja mä huomaan, että niitä on hirveän vaikea hymyillä. Mä sanon, että miksi sä hymyillä? Että hymyille. Lavalla kuuluu hymyillä. Ja sitten ne yrittää, mutta silti suu menee kiinni koko ajan. Sitten mä tajuan heti, että sillä on ollut nuorempana raudat. Mä kysyn, koska sulla on raudat. Sitten kysyn, mistä sä tiedät. Mä sanon, no, kun mä näen sen susta. Sitten sanoin, että joskus ala-asteella on ollut raudat. Eli aikuinen ihminen, jolla on ala-asteella ollut raudat, jolla on nyt täydelliset hampaat, niin silti pelkää sitä hymyilyä, koska niitä on voitu kiusata tai muuta, niin kun se jää alitajuntaan, niin se vaikuttaa niin kuin edelleen. Ja sen takia mä yleensä menen ja mä teen semmoisen pienen niin kuin haastattelun heidän kanssa, että mitkä on. Ja niin ja se mikä varmasti tulee ymmärtää on niin kuin se, että itsetuntoa voi parantaa. Kyllä. Et se tila, missä sä nyt oot, niin vaikka sulla on huono itsetunto, niin se ei ole niinku semmoinen staattinen tila, että sä jäät siihen, vaan että se pystyy parantumaan siitä niin, ja sä pystyt harjoittelemaan sitä. Että se vaatii toistamista, just niin kuin sä sanoit, että pitää kääntää negatiiviset asiat positiiviseksi, että pitää uskaltaa ja näin. Ja mitä enemmän sä toistat, niin sen vahvemmaksi se tulee. Kyllä, juuri näin. Näin. Siitä tulikin mieleen, sä teit tuossa jokin aika sitten aika rohkean tempun sen, kun mä muistan sen, kun sä kysyt multa mielipidettä siitä, että hei, että kun sä olit tekemässä sitä treenivideoa Jari Bull-Mentulan kanssa, niin sitä ennen sä teit sen kuntotsekin ja saatit kameran mukaan sinne. Ja niin mä muistan, kun sä kysyit multa sitä mielipidettä, että
kannattaako sun julkaista se ja näin. Mähän näen sut joka päivä. Joo. Sä et todellakaan näytä niin huonolta kuin sä näytit siinä videossa. Joo. Se valaistus, se kaikki, se oli aivan, siis, Se oli aivan hirveä. se oli aivan hirveä. Mut kun me juteltiin siitä, se on muuten hyvä asia sun kanssa, että sun kanssa pystyy juttelemaan siitä niin kun, avoimesti. Niin kun me juteltiin siitä, että julkaiset sä sen vai ei, niin mä sanoin sulle, että en mä tiedä, että kannattaako sun julkaista sitä, mutta jos sä sen teet, niin se on todella rohkea veto ja se saattaa auttaa monia muitakin siinä niin kuin omassa itsetunnossaan. Miten sä päädyit julkaisemaan sen? Tai siis sehän nyt on selvää, että miten sä päädyit julkaisemaan sen. Joo, kyllä mä tiedän. Kun me mentiin sinne kuvaan, mä laitoin sen vaan siihen päälle ja me juteltiin ja kuntotsekki normaalisti ja sitten mä aloin sitä tekemään ihan niin kuin mitä tahansa videoa ja mä näin tosiaan, että se näytti aivan kamalalta, sieltä tuli luonnonvalo sieltä takaa, se oli niinku pahempi kuin... Se on jotenkin ihmeellisessä kulmassakin siis se kamera kaikki... alhaalta ylöspäin ja se näytti niinku... Se mitä mä opetan aina mun asiakkaille on se, että vaikka niillä olisi perunasäkki päällä, niin se miten ne esiintyy, niiden pitää olla niin itsevarmoja, että se perunasäkki näyttää siltä, että jokainen nainen yleisössä haluaisi ostaa sen mekon, mikä niillä on päällä. Eli ei ole väliä, ootko sä offilla, onko sulla pari kiloa ylimääräistä, mikä tahansa, se kaikki tulee sisältä. Eli mä aina sanon, että sitä ei pidä välittää. Totta kai me reenataan, me halutaan näyttää hyvältä, mutta se ei pidä vaikuttaa siihen, kuinka vahvoja me ollaan ja kuinka vahva meidän itsetunto on. Koska mitä tapahtuisi, jos nyt mä joutuisin onnettomuuteen, mun kasvot muuttuisi tai mun kroppa muuttuisi, niin tekeekö se musta huonomman ihmisen? Ei, eli siihen ulkonäköön, se ulkonäkö ei pitäisi olla se, mikä määrittää sut ihmisenä. Joten mä halusin niin kuin näyttää se, että mulle ei ole väliä. Ja mä pystyn rohkeasti olemaan kameran edessä ja näyttää muille, miltä mä näytän nyt, vaikka mä en ole kisoissa. No, sitten mä rupesin tekemään sitä videoa. Tosiaan näin se siis, joka ikinen ryppy, joka ikinen selluliitti, karva, mitä tahansa, ja se näytti aivan hirveältä. Ja mä olin sellainen, että mä sanoin sulle, että Arttu, katso tätä, että näytäks mä oikeesti tolta? Joo, mä oon siinä, mutta se oli aivan kamala. Ja sitten mä mietin, että ei helvetti, että miksi tämän piti olla tällainen. Mutta sitten mä laitoin sen silti, mä ajattelin, että ei se niin kun, jos se on näin, niin se on näin. Ja mä oon itse vaan niin, mä myös teen sitä, mitä mä opetan. Joten mä yritän myös vahvistaa itseäni. Niin mulle se on vähän niin kuin sellainen vitsi, että no ihan sama, pistetään se sinne, ei se mua haittaa. Mua ei haittaa, mitä muut ajattelee minusta. Ja siis se vielä niin kuin katsojille huomioksi, niin ei Aunakaan ole 100% ajasta semmoinen niin kuin, itsevarma ja ponteva nainen ja minä pystyn mihin vaan ja kattokaa mua miltä mä näytän. Vaan että sä oot ihan samalla tavalla kuin muutkin naiset ja siis kaikki muut ihmiset, että on päiviä, on hetkiä, jolloin sä et koe, että sä näytät hirveän niin kuin hemaisevalta ja välillä sä kannat ittees huonosti ja välillä sä puhut negatiivisesti, mutta sussa on se ja se on harjoiteltu, sen mä tiedän, että sä niin kuin pystyt keräämään itses uudestaan sieltä, kääntämään ne negatiiviset asiat positiivisiksi ja se, niin kuin sen se vaatii harjoittelua. Niin, se vaatii harjoittelua se, että se niin kuin se mikä tää on suomeksi self-doubt, tää itse epäröiminen. Niin, epäröiminen tai tän, niin sä saat sen niin kuin työnnettyä sivuun ja mentyä eteenpäin. Mitä? Niin. Hesitate. Hesitate. Niin. Palataan tohon sun valmentajaan, Bull Mentulaan. Miksi sä valitsit Bull Mentulaan? Jari oli mun ensimmäinen valmentaja ever 2011 vuonna, kun mä muutin takaisin Suomeen.
mä ajattelin, että musta tulisi valmentaja tai PT tai mä halusin naisia. Mä asuin ulkomailla, missä oli sellainen paikkakunta, jossa naiset ei voinut mennä mies-PT:lle. Tai voi, mutta se ei niinkään ollut jotenkin soveliasta. Ja sitten kun mä laihduin, niin kaikki naiset tuli mun luo, että hei, miten sä teet tän ja miten sä teet tän ja näin. Ja mä tykkäsin siitä ja mä autoin niitä ja mä ajattelin, että no ehkä mä voisin tehdä tätä. No, kun mulla ei ole mitään kilpailutaustaa mistään lajista, mä en ole opetellut sitä lajia niinkään. Sitten mä ajattelin, että okei, no mä menin Wolfille reenaan ja siellä oli tosi paljon kilpailijoita. Mä otin vähän selvää, että mitä on nyt menossa. Ja sitten mä ajattelin, että no mä menen koittaan kisoihin, jotta mä koen minkälaista se on. Ei niinkään mä en mennyt niiden kisojen takia, että mä haluaisin olla itse kilpailija lopun elämäni, vaan mä ajattelin näin, että en mä voi mennä ketään neuvomaan treenauttaan, jos mä en ole itse sitä kokenut, koska siinä on dieetti, siinä on pitkäjänteisyys, sä joudut valmistautumaan pitkään. Niin en mä voi sanoa kellekään, joka on ollut dietillä 2 kuukautta, että kyllä mä tiedän miltä susta tuntuu. Nyt anna mennä vaan. Se on vaan väsymys. En mä, voi sitä, niin mä en voi siihen samaistua. Et sä voi opettaa korkkarikävelyä, jos sä käyt lenkkareilla. Niin mä menin, Jari reenasi Wolfilla, niin mä menin sitten häneltä kysymään, että lähtisikö hän mua valmentaa. Sitten se lähti ja siitä se sitten silloin lähti. No sit mä olin hänen valmennuksessa jonkin aikaa ja kun se oli kuitenkin mulle kaikki uutta, ja Jari on sellainen valmentaja, että se ei tuu salille sun kanssa treenaamaan. Se antaa sulle ohjeet, sä käyt siellä säännöllisen välein näin, mutta se ei ole sun kanssa niinku koko ajan. Ja sitten kun tavallisesta salijumppaajasta, kun mä rupesin yhtäkkiä reenaamaan vähän kovemmin, niin siinä tuli äkkiä se todellisuus vastaan, että ei se olekaan niin helppoa. Ja sitten tuli semmoinen äitiä ikävä, että miksi tässä ei ole koko ajan joku vierellä. Ja sitten mä näin, että salilla oli muutamia valmentajia, jotka treenasivat koko ajan niin kuin omien valmennettavien kanssa. Sitten mä ajattelin, että no mäkin haluan, että joku olisi täällä mun kanssa. Ja sitten mä vaihdoin valmentajaa. Jarissa siis ei ollut mitään vikaa. Meillä meni kaikki tosi hyvin, mutta tämä oli vaan se syy, että mä halusin, että joku on mun kanssa enemmän siellä salin puolella. Ja sitten mä kisasin parit kisat ja sen jälkeen mä olin jonkin aikaa kipeä. Mulla oli mykoplasma parin vuoden aikana 2 kertaa. Ja silloin pidin niin kuin taukoa, että en edes ajatellut kisoja ja ei ollut mitään valmentajaa, vaan niin kuin lepäsin ja parantelin itteeni. No sitten kun on ollut nyt taas terveenä ja ajattelin, että vois lähteä uudestaan kisaamaan. Ja nyt kun on taas oppinut vähän itsekin, että minkälaista se on, ei enää on vahvistunut vähän sen, ei enää tarvitse sitä äitiä siihen vierelle, niin sitten mä ajattelin, että mä kysyn uudestaan Jaria, koska sen kanssa kuitenkin niin kun kaikki sujuu niin hyvin ja mä en koe, että mä tarvin sinne salille ketään mun viereksi koko ajan, niin sitten lähdettiin uudestaan Jarin kanssa. Tästä päästään nyt katsojakysymykseen. Eli mäpä vielä tarkistan, mikä se tarkalleen oli se katsojakysymys. Sireeni nukkuu tuolla. Onko toi semmonen, että se kuvaa koko ajan? Onko toi videokamera? Okei, että se ei saa mun 15 minuutin päästä. Joo, eli katsojakysymys. Keneltä? Miia Joensuu. Kenet haluaisit valmentajaksesi, jos nykyinen menisi pakkovaihtoon? Ei tollasta voi kysyä. Ei mulla oikeasti ole ketään muuta, kenet mä haluaisin. Mutta siis sanotaan, on että, pakko valita. Joo. Bull Mentula muuttaisi kuuhun. Eikä Skype toimi kuussa. Sitten mulla ei tule niin yhtä ainuttakaan valmentajaa mieleen, koska en mä ole tommoista ikinä miettinyt. En mä tiedä, sit mä en... Sitten mä varmaan lähtisin niin kuin kattoon ulkomailta jotain. Vähän oot saanut kumminkin tutustua tässä suomalaisiin valmentajiin, niin kuka se voisi olla? Suomesta. Yksi Suomesta, yksi ulkomailta.
Siis sanokaa, ketä valmentajia Suomessa on. Savolainen, Aki. Ketä niitä? Utti. Uti! Joo! Pitääkö sä saatana kalastaa susta? No kun mä sanoin, että ei mulla tullut ketään mieleen. Ehkä en mä tiedä. Voi olla, että... Niin, Peter tai Utti. Peter tai Utti. Asia selvä. Mennään eteenpäin. Mennään ajassa taaksepäin. No. Eli mites tää sun fitness-taival alkoi? Fitness-taival. Niin, tai se, kun sä puhuit siitä, että sä puhuit vuodesta 2011. Niin, siis se lähti sillä, että mä halusin valmentajaksi. Mitä tapahtui ennen sitä, mikä johti siihen vuoteen 2011, että sä ylipäätänsä kiinnostuit treenaamisesta, kun sä sanoit, että sä et ole urheilu aikaisemmin paljon. Niin, no siis jos silloin meidän tarvii mennä ihan kuule back in the day, kun mä olin 16-vuotias. 16-17 mä muutin kotoa pois, kun mä olin 16. Mä harrastin silloin tanssia ja silloinen tanssiopettaja Lisbeth Hälikkä sanoi mulle, että mun kannattaisi mennä käymään salilla vähän treenaa lihaksia, jotta mä saisin parempaa kehonhallintaa. Ja sitten mä menin sen hänen miehen luo tolle Ihalaisen Janille ja mä muistan, kun mä sanoin sille silloin, että mä en sitten halua mitään lihaksia. Aika klassinen. Joo. Mä en sit halua lihaksia, että ihan niin kuin sä ottaisit sen painon käteen ja puh. Niin se on ehkä semmoinen... Niin se on naisilla se perus. Naiset luulee, varsinkin Kyllä, naiset luulee, joo. että jos koskee painoihin, niin tulee... Joo. Niin sit mä rupesin reenaamaan sen ohjeilla ja sit mä rupesin huomaan, että pikkusen niin kun rupesi vartalo näyttää erilaiselta ja mä rupesin tykkään siitä. Ja sit mä vähän aloin ostelemaan jotain bodylehtiä ja tällaisia ja menin katsoa jotkut kisatkin ja mua itse asiassa silloin rupesi vähän niin kuin kiinnostaa. Mut sitten tuli minun poikani Daniel, mä tulin raskaaksi ja sitten se vähän jäi siinä, mä menin töihin. Mulla oli sellainen työvuoro, että mä olin, se oli niin kuin tosi pitkää päivävuoro, että se alkoi 11 tai 12 ja saattoi mennä niin kuin 12. Et sitten, niin sä olet 18-vuotias silloin? Joo. Mä olin semmoisessa lääketukussa töissä, niin ne oli tosi pitkiä päiviä. Niin sitten se vähän niin kuin jäi sivuun. Ja niin siis Alonallahan on toinen neitsyt-raskaus Jeesus-lapsen Joo. Yllättävää, mutta tässähän on. Tässä. Mut joo, ja sitten muutin ulkomaille joka kerta, kun mä aloin reenaamaan. Että no niin, nyt mä lähden reenaamaan, ja sitten tuli raskaaksi. Mulla on siis enemmänkin näitä neitsyt-raskauksia, 3 lasta. Olet noin adoptoitu. Joo. Niin sitten viimeisen jälkeen mä päätin, että okei, nyt ei enää lapsia. Että nyt mä alan treenaan ja mä oikeesti teen itselleni jotain. En mä oo koskaan ollut mikään läski tai semmonen mikään 90-80 kiloa. Että en mä varmaan koskaan ollut yli 70 kiloa. Että ehkä 71-72 maksimissaan. Mut sit mä rupesin reenaa ja mä laihduin joku 7 kiloa. Mä asuttiin vielä Italiassa ja sieltä se sitten lähti taas ja sitten mä tulin tänne ja loppuunkin siinä. Sä oot sanonut, että sä inhoat treenaamista. Mä arvasin. Niin, se on mullekin vielä vähän hämärän peitossa, että miksi vitussa sä sitten treenaat, jos sä inhoat treenaamista? No koska mulla on tavoitteita. Because goals. Siis kyllä mä keksisin paljon muutenkin tekemistä kuin olla salilla ja nostelemassa painoja. Se ei tuo energiaa maapallolle, se ei tee niinku mitään. Et jos niinku sanotaan, että tää on niin otettu nyt nämä mun sanomiset tähän, että niin kuin sanotaan, Muhammad Ali sanoi, että I hated every minute of training. Se vihasi treenaamista. Mutta se sanoi, että kärsi nyt ja elä loppuelämä mestarina. Ja mä haluan olla mestari joku päivä. Joten tänä päivänä, kun ei ole vielä keksitty mitään asioita, että miten sä voit niin kuin sormia napsauttamalla olla huippuyrityksen perustaja tai huippu-urheilija, niin silloin se vaan tarkoittaa sitä, että silloin me täytyy tehdä vitusti töitä. Niin ja ehkä niin kun,
en mä usko, että kukaan nauttii siitä, niin kun, siitä kivusta ja kärsimyksestä, mitä treenaaminen tuo. Varmasti suurimmalla osalla on se fiilis, että voisi tehdä jotain muuta sillä hetkellä, kun treenata. Mutta se on tavallaan niin kuin se polku, sitä jauhamista, mikä siitä tuo niin kuin sen tyydytyksen, se kun sä näet ne tulokset sitten. Ja kun sä näet, tai varsinkin siinä vaiheessa, kun sä pystyt siirtämään niitä niin kuin muihin elämän osa-alueisiin, niin se on vähän sama kuin siivoaminen. Ei kukaan sitä tykkää tehdä, mutta se pitää tehdä, jotta koti näyttää siistiltä. Et se on just niiden tavoitteiden takia. Mä haluan niin kun, pystyä jonain päivänä taas kilpaileen, pärjätä sillä. Tai jos mä en kilpaile, niin mä silti haluan, kun mä teen tässä niin kun töitä tavallaan itse, mä haluan olla hyvässä kunnossa, mä haluan elää mahdollisimman pitkään, niin en mä silloin voi vaan istua sohvalla ja syödä hampurilaisia ja sipsiä, vaikka se olisi kuinka mukavaa. Et kyllähän niin kun ihminen on semmoinen perusluonteeltaan laiska. Kyllähän me vaan, jos joku muu tekisi meidän puolesta asioita, me silti voitaisiin olla niin kuin siinä, missä me halutaan olla, niin kyllä monesti valittaisi se. Nämä on vähän tämmöisiä kaksipiippuisia juttuja. Joo, ja siis se on vähän niin kuin työnteko, että vaikka sä teet sitä työtä, missä sä oot intohimoinen ja näin, niin et sä silti aina nauti siitä, että jos mä pääsen taas leikkaamaan videota tonne ja pääsen soittelemaan mainostajille, että hei, annatte sitten mulle rahaa. Niin. Ei se ole se, ei se ole kivaa, vaikka se silti on sun intohimo. Kyllä. Sulla on ollut tosi mielenkiintoisia vieraita ja osa niistä on ollut todella nimekkäitäkin. Ja näin, ne on kaikki ollut menestyjiä omalla alallaan jollain tapaa. Niin sä oot etuoikeutettu, kun sä oot saanut keskustella semmoisten ihmisten kanssa. Niin jos sun nyt pitäisi nimetä 2 asiaa, jotka yhdistää kaikkia sun vieraita, eli kaikkia näitä menestyjiä, niin mitkä ne 2 asiaa olisi? Visio ja vahvuus. Visio ja vahvuus. Ja Eli jokaisella vieraalla on jonkinlainen visio siitä, mitä ne haluaa olla, missä ne haluaa olla ja mitä ne haluaa tehdä. Ja jokaisella Alona TV:n vieraalla on tietty vahvuus itsestään ja omassa tekemisessään, mikä on sitten niin kuin auttanut niitä pääsemään siihen, missä ne haluaa olla. Ja sä et välttämättä tarkoita syntyperäistä vahvuutta. Ei, mä en tarkoita sitä, että ne olisi vahvoja salilla tai näin, vaan niillä on semmoinen mielenlujuus, että ne jaksaa uskoa siihen niiden omaan unelmaan, mitä ne haluaa tehdä, missä ne haluaa olla. Ja vaikka kuinka moni heille sanoisi, että ei, susta ei tule niin ne silti jatkaa. Ja on todistanut niin kuin monet ihmiset väärin, että kyllä mä tähän pääsen. Mikäs on sitten Alonan visio? Alonan visio. Alonan visio on se, että mä haluan tuoda ihmisille positiivisuutta enemmän. Nyt on niin paljon ihmisillä niin kuin se semmoinen perusnegatiivisuus on hirveän monella ihmisellä. Ja valitetaan tosi paljon asioista. Ja on tosi paljon negatiivista uutisissa ja mitä tahansa. Et jos me halutaan, niin me voidaan keksiä niin kuin kaikki negatiiviseksi. Niin mä taas haluan niin kuin päinvastoin tuoda heille jotain positiivista. Et kun ne avaa heidän tietokoneen, Facebookin, mitä tahansa, niin sen sijaan, että siellä on aina näitä leikkauksia, pakolaisia, mitä tahansa tällä hetkellä onkaan, niin sitten siellä olisi jotain muuta, että he saa vähän sen niin kuin ajatuksen siitä pois. Jotain, mikä myös samalla toisi heille motivaatioa, että hei, mä voin olla jossain muualla kuin tässä, mitä mä nyt teen. Ja
mun visio on se, että mä haluan, että mä saan mahdollisimman paljon monelle katsojalle tätä mun niin sanottua ohjelmaa ja sanomaa, jotta mahdollisimman moni sitä näkisi. Eli mun tavoite on se, että jonain päivänä Alona TV on siinä asemassa, että vaikka mulla olisi vieraana ihan tuntematon ihminen, jota kukaan ei tiedä, niin ne kattois sen joka tapauksessa, koska ne ajattelis, että jos se on Alonalla vieraana, niin siinä on jotain, mistä mä voin, jotain mielenkiintoista, joku tarina, jotain, mistä mä voin oppia. Se oli aika hyvin selitetty, mikä on visio. Missä sä näet itses 5 vuoden päästä? Mulla on oma kotitalo Suomessa, oma kotitalo ulkomailla, en tiedä missä ulkomailla. Ja mä teen tätä mun ohjelmaa kansainvälisesti. Ja sitten varmasti siinä sivussa jotain muutakin. Mä en näe, että tää Alona TV tulee olemaan se ainut juttu, mitä mä teen. Mulla on suunnitelmia, mutta niitä sitten rakennetaan tulevaisuudessa, mutta 5 vuoden päästä ne on. Mä toivottavasti kuulun vielä niihin suunnitelmiin. Kyllä, ja sitten myös, joo kyllä, totta kai, jos käyttäydyt. Pidät huolen, että happy wife, happy life. Mutta yksi vielä piti sanoa sitä visiosta, että mä haluan myös, vaikka mä haluan rakentaa omaa yritystä, laajentaa sitä, niin mä haluan myös antaa muille työpaikkoja. Mä haluan pystyä saamaan sitä isommaksi, jotta mä voin antaa suomalaisille, tai siis Suomessa voin antaa muille työpaikkoja ja tehdä jotain hyvää. Siinä vaiheessa, kun mä alan tienaamaan tästä jotain ja enemmän, niin pitää myös tehdä jotain niin kuin hyvää. Että meidän tarvii kaikki osallistua siihen talkoisiin, että jos me halutaan, että meidän maassa asiat on hyvin, niin kaikkien pitäisi tehdä sen eteen jotain. Hyvin sanottu. Kenet sä palkkaisit ensimmäisenä? Kenet mä palkkaisin ensimmäisenä? Niistä ihmisistä, ketä sä tunnet nyt. Ja mä en oo tulossa sulle. Mä en kestä sua pomon. Siren. Siren. Se vois tulla mulle. Se vois tulla mulle kuvaa. Kahvikeittäjä. Niin. Osaat sä keittää kahvia? Oho! Noniin. Ei, mä haluan, että se henkilö, joka mulle tulisi töihin, että sillä olisi samanlaista, niin sillä on joku visio ja se haluaa menestyä ja se haluaa, jolla on siinä on jotain semmoista paloa sisällä. Kunnianhimoa. Ei voi olla vaan semmoinen, että no mä nyt teen vaan tätä työkseni, koska jotta mä voin. Et ei niin. Ja itse asiassa mä oon löytänytkin pari sellaista henkilöä tähän mun. Mä en ole vielä varsinaisesti niin kuin palkannut ketään, mutta he toimii toiminimellä. Ja ketä ne on? Ketä ne on? Melina, joka Melinalle todella paljon kiitoksia siitä, että kun tämä oli vielä vasta idea, niin hän suunnitteli ja teki mun kotisivut periaatteessa ihan ilmoitteeksi. Ja hän oli tuntenut mut vasta vähän aikaa sen mun toisen työpaikan kautta. Mutta kun mä olin kertonut hänelle tästä, niin hän vaan jotenkin uskoi minuun ja tähän mun visioon, jotta se ei niin kuin hetkeäkään epäröinyt sitä, että hän lähti siihen mukaan. Ja se on edelleen siitä päivästä asti ollut tässä mukana ja tekee kaikkia. Ja mä sanoin hänelle, että sitten kun mä olen menestynyt, niin mä vien sen ulkomaille ja jatketaan tätä meidän yhteistyötä edelleen. Ja sitten tämä Mike Sireen, kelle mä soitin mun parin haastattelun jälkeen ja kysyin häneltä vähän neuvoa, että kun mä tätä aloitin, niin hirveän moni tuli mulle sanomaan, että hei, että tosi hyvä ohjelma, mutta tosi pitkiä videoita, että et sä voit tehdä noin pitkiä, että ne pitäisi olla semmoisia 5 minuuttia, 10 minuuttia, mutta kun mun visio oli just se, että mä teen niistä pitempiä, jotta mä voin keskustella sen ihmisen kanssa, josta me voidaan puhua vaikka 2 tuntia, jos meitä huvittaa. Me ollaan just tekemässä tästä Niin mä kysyin Mikeltä neuvoa ja hän sanoi mulle, että nyt kun sä lähdet tekemään tätä, niin älä kuuntele mitään, mitä muut sanoo. Teet just niin kuin itse haluat, mutta
pidä huoli, että mitä teet, niin oot itse siihen tyytyväinen ja se jälki on hyvä. Ja se mielessä mä oon näitä aina pitänyt ja sen takia mä mielellään myös teen hänen kanssaan yhteistyötä ja näin, että se on ollut niin kuin tosi, että nämä 2 henkilöä on ollut niin kuin todella tärkeitä tässä matkalla. Hyvä. Sinun lisäksi tietenkin. Totta kai. Kuka on sun esikuva? Arnold. Ja Oprah. Arnold ja Oprah. Ja. Entäs fitnessmaailmassa? Tai odota. Ensiksi selitä, että miksi Arnold ja Oprah? No koska ne on molemmat, ne on niin vahvoja ihmisiä, ne on lähtenyt ihan tyhjästä ja ne on tehnyt kaiken sen, mitä kaikki on heille sanonut, että sä et tule koskaan pääsemään mihinkään tai tekemään mitään, ja ne on silti sen tehnyt, ja se vaikutus, mikä heillä on niin kuin ihmisiin, niin se on ihan käsittämätön, että mitä tahansa ne tekee tai mitä tahansa ne päättää tehdä, niin ne sen tekee. Ja ne motivoi niin paljon ihmisiä, ja sen takia ne 2 on niin kuin ne mun esikuvia. Ja tässä on jännä tarina, kun mä muistan silloin ennen Poselandia ja ennen kun tää oli siemenenä meidän ajatusmaailmassa, niin mä muistan, kun sä sanoit mulle, että susta tulee Suomen Oprah Winfrey. Ja jo silloin mä tiesin, että joo, sus on jotain niin kuin samaa niin kuin siinä. Ja mä tiesin, että sä todellakin pidit sitä esikuvana, niin on ollut kyllä jännä seurata tätä sun taivalta tähän Suomen Oprah Winfrey-mäisyyteen. Entä fitness-esikuva? Fitneksessä. No Kai Green on aina ollut semmoinen ihan suosikki. Kyllä mä sanoisin, että se on Arnold ja Kai Green. Tää on jännä kysymys, koska tähän ja välillä pitää sanoa katsojille asioita, kun selkeentyy tämä asia. Niin suurin osa näistä kysymyksistä on semmosia, mitä mä oon niin laatinut, joihin mä en itsekään tiedä niin kuin vastausta. Ja tää on yksi semmoinen kysymys, mihin mä en tiedä. Mä tunnen sut melko hyvin, sanoisin, mutta mikä oli pienenä sun unelma-ammatti? Mä halusin olla taistelija. Taistelija? Joo, mä halusin olla siis sellainen joko niin kuin karatessa tai jossain tällaisessa. Silloin kun mä olin nuori, niin oli justiin karatekidit ja kaikki, ja karate oli vähän sellainen suosikkilaji, niin mä aina niin kuin halusin olla semmoinen niin kuin superhero, että mä pystyn niin kuin hakkaan kaikki pahikset ja pelastaa maailmaa. Okei, en muuten tiennyt tota asiaa, mutta nyt se selittää aika paljon tota sun tatuointia, joka sulla on tossa, näytäpä muuten kameralle se. Tämä. Joo, ja näytä tänne kanssa, tähän toiseen kameraan, kun se näin. Siinä on tämmönen taistelijanainen, erittäin naisellinen semmonen, sillä on miekka kädessä ja näin, Samulin tekemä Legacyssa, kiitos Samulille. Niin se selittää aika paljon niin kun sitä tatuointia. Ja toi oli mulle yllätys, mutta mä tiesin, että sä oot arvostanut niin kun taistelijoita ja taistelulajeja ja tämmöstä, niin näin. Ja sun tytär Alina on todella kova taistelija ja siitä tulee kova mimmi. Mä en tiedä, miksi mulla on ollut se aina. Jotenkin mä oon aina mä oon varmaan kokenut, että mä oon jotenkin lapsuudessa ollut semmoisessa tilanteessa, että en ole ollut niin kuin tyytyväinen tai jotain, ja sitten halunnut niin kuin olla vaan todella vahva. Niin, ja taistelijoissa on jotain semmoista niin kuin voimaa, semmoista niin kuin... Esimerkiksi se samurai-taulu, minkä sä ostit. Joo. Niin. Siinä on jotain niin kuin
niissä taistelijoissa on jotain semmoista niin mystistä voimaa ja semmoista rauhallisuutta, itsevarmuutta just ja sitä. voimaa. Just näin. Yes. Sitten mennään taas katsojakysymyksiin, niin tässä Mikko Kontio kysyy muun muassa, siellä on paljon kysymyksiä tässä, mutta... Sitten muita kysymyksiä, kaikkia kysymyksiä, mitä ei ehditä käymään läpi, niin sitten mä voin tehdä vaikka semmoisen erillisen videon, missä mä vastaan niihin. Kyllä. Onko sinun helppo noudattaa valmentajan laatimia ohjeita liittyen ruokavalioon ja treeniin? Ei. Tällä hetkellä se on hyvin vaikeaa ja justiin puhun Jari kanssa siitä, koska mun on hirveän vaikea syödä. Mä teen nyt niin paljon niin kuin töitä ja on innoissaan aina, koska jokainen vieras, joka mulle tulee, niin mä oon aina tosi innoissani siitä, koska mä pääsen sellaiseen asemaan, mistä mä pääsen haastattelemaan vaikka jotain mulle tärkeää henkilöä ja mä oon tosi innoissani, mä haluan etsiä siitä paljon tietoa tai kun mä editoin videoita ja sit mä oon sellainen, että kun mä alan tekemään töitä, niin sit saattaa mennä 5 tuntia, 6 tuntia ja sitten mä alan, että mä en oo syönyt mitään. Niin tällä hetkellä se on, niin kun, se on se ongelma. Ja sitten kun mä ajattelen, että no kerta mä en oo nyt syönyt, niin tää nyt meni ketuiksi muutenkin, niin sit mä vaan syön tästä jonkun hampurilaisen. Mutta sitten mä aina opetan muille, että jos sun puhelin tippuu maahan, siihen tulee pieni särö, niin ethän sä silloin talsis sen päälle ja hajota sitä vielä enemmän. Mutta sitä on vaan itse tosi vaikea nostaa. Kyllä. Mutta nyt mä yritän taas skarpata. Mistä sä saat innostusta ja motivaatiota treeniin? Mä kuuntelen ja katson hirveän paljon sellaisia motivaatiovideoita. Kun mä treenaan, niin mulla pyörii tällä hetkellä hirveän paljon sellaiset videot, mitkä painottuu yrittäjyyteen ja mielen vahvuuteen, missä erilaiset omalla alalla menestyneet ihmiset puhuu motivoivasti, musiikki soi taustalla, oikein semmoisen amerikkalaistyyliin. Ja sitten mä kuuntelen niitä tosi paljon. Ja mä oon huomannut sen, että kun ne toistuu ne tietyt samat lauseet ja samat ohjeet, niin sitten kun mulla tulee ne päivät, että mä oon itse vähän allapäin, niin sit mä muistan, että no ei, kyllä se tästä. Että jos if you can look up, you can get up. Se oli opittu videosta. Joo. Hyvä. Voisitko sä kuvitella, että sä tekisit mitään muuta työksessä? Mä pystyn tekemään mitä vaan ja mä osaan tehdä periaatteessa mitä vaan, koska... Niin, joo. Alona osaa kaiken, by the way. Hän ei tarvii neuvoja missään asiassa, vaan hän osaa kaiken. Kyllä. Tää on muuten semmoinen juttu, mikä sussa on niin kuin erikoista on se, että sä löydät niin kuin vastauksen kaikkeen. Että esimerkiksi nämä videoiden tekemiset, minkä sä oot opetellut ihan täysin nollasta. Alona ei osannut yhtään mitään, se ei osannut käyttää kameraa, se ei osannut ladata, no ehkä sä osasit ladata videoita koneelle, mutta ei tiennyt mitään niiden käsittelystä eikä mitään, eli se lähtötaso oli 0. Ei se nytkään ole mitään maailman parasta, mutta siis en osannut sä mitään. oot selvittänyt sen YouTuben kautta ja siis sussa vaan on semmonen joku, että jos et sä tiedä jotain asiaa, niin sä selvität sen, että miten se tehdään. Ja välillä sä käytät vähän niinku liikaakin aikaa siihen selvittelyyn. Mä sitten taas on yleensä semmonen, että mä soitan jollekin asiantuntijalle ja kysyn, että miten tää tehdään. Kun sinä taas, sussa on se joku, että sä haluat tehdä se itse. Ja siitä varmasti oppii enemmän. Näin. Kuka olisi top 1 tulevista haastateltavista? No, tietenkin se Arnold, jota mä yritin jo saada, mutta sitten, ja tietenkin Oprah. Mutta sitten mä haluaisin myös haastatella UFC-ottelijaa Alexander Gustafssonia. Se on yksi mun suosikeista, koska hän on jotenkin niin, se on niin nöyrä. Ja niin semmoinen, mä muistan, että me mentiin katsoa sun kanssa Tukholmaa ottelua, Makvanin ottelua, ja mä en edes tiennyt silloin, kuka se oli. Niin yhtäkkiä, kun sen kuva tuli sinne ylös,
niin koko yleisö hurrasi ja sitten se sen olemus, minkälainen se oli, niin se oli vaan niin semmoinen, sitten jotenkin paistaa semmoinen, että se on niin hyvä ihminen. Niin se olisi sellainen, kenen kanssa mä haluaisin istua alas ja jutella. Joo, se on tosi jalat maassa oleva tyyppi ja semmoinen niin kuin Ruotsin oma kultapoju. Ja Cheek. Cheek. Joo. Se on muuten semmoinen artisti, ketä mä arvostan Suomessa, koska se on luonut todellakin niin kuin asemansa todella. Mä en nyt tarkempaa tiedä, mutta jos pääsee tohon statukseen, että sä täytät vittu stadionin, niin kyllä sä oot silloin. Joo, ja siis kun sen mä voin kuvitella, että siinä on niin paljon kaikkea taustalla, mitä se vaatii, että vaikka se näyttää kuinka siistiltä, että täytetään stadioni ja tehdään sitä ja tätä, niin se on varmasti taustalla niin kuin tosi paljon asioita, mistä katsojat ei tiedä yhtään mitään. Kyllä. Jussi Henrik Kynkäänniemi kysyy, että mitkä on tulevaisuuden suunnitelmat Ghostlandin osalta? Maailman valloitus? No ne oli ne samat, mitkä oli siinä 5 vuoden suunnitelmissa. Että tavoite on se, että ollaan kansainvälisesti, on toi Alona TV menee kansainvälistyy ja että ihmiset näkis sen niin, että mä yritän aina tuoda jotain positiivista esiin, jotain mistä he voi oppia ja saada motivaatiota. Ja 2 taloa. Eiks vaan? Kyllä. Ja Bentley olisi ihan nimenomaan. Mikä sussa on parasta? Jos mä katon vielä. Mervi Visuri kysyy, että mikä sussa on parasta? Mikä mussa on parasta? Ei mitään muuta. Ei mikään niin kuin mikä mussa on vartalossa vai mikä minussa henkilössä. Anteeksi. Mikä osa on parasta sinussa omasta mielestäsi? Kaikki. No joo. Mä sanoisin... Mielestäni parasta on se, että sä et ole ikinä väärässä. Niin, eikö se ole? Niin. Kyllä. Mutta jos puhutaan niin kuin ulkonäöllisesti, niin varmaan mun hiukset on sellainen, mikä olisi mun juttu. Joo, sun hiukset oli se, mihin mä Joo, kyllä mä veikkaan se. Mikä sai mielenkiintosi heräämään? Hiukset. Hänen hiukset. Joo, juuri niin. Saara Järvinen kysyy, että tärkein elämän viisautesi. Se, että sä pystyt itse vaikuttamaan sun omaan elämään, siihen missä sä oot. Jos et sä oot tyytyväinen siihen tilanteeseen, missä sä olet, niin sulla on se oikeus ja sä pystyt sen muuttamaan. Eli tavallaan, että... Onnellisuuden avaimet on sun omissa käsissä. Kyllä. Et mä en koskaan odota, että mä saisin joltain jotain, vaan jos mä jotain haluan, niin mä tiedän, että sen eteen on tehtävä töitä, mutta mä pystyn sen itse saavuttamaan. Jotta se on kaikki sinusta itsestäsi kiinni. Kyllä. Ja just se, että yleensä ihmiset ajattelee niin kuin onnellisuutta siten, että jos niillä olisi jotain enemmän, että vaikka niillä olisi ihanempi poikaystävä tai tyttöystävä tai isompi koti tai parempi auto tai jotain, että ne olisi niin kuin sen kannalta onnellisia, mutta ei sitten koskaan ole onnellinen, ellei sä niin kuin pysty olemaan onnellisena siinä tilanteessa, missä sä nyt oot. Ei se tarkoita sitä, että ei voi haluta enempää ja tavoitella lisää, mutta... Niin siis kun mä oon 16-vuotiaasta asti tehnyt töitä ja itse elättänyt itseni, niin kyllä sen on vaan oppinut, että
että jos sä jotain haluat, sä pystyt sen saamaan, mutta sun on tehtävä sen eteen töitä. Ja mikään ei ole mahdotonta. Että jos sä pystyt kuvitteleen itsellesi jotain ja ajatteleen itsellesi jotain, niin sä pystyt sen myös saavuttamaan. Nyt mä en puhu mistään yliluonnollisesta voimista, että jos mä haluaisin olla Spider-Man, niin mä en tarkoita sitä. Mutta jos sä pystyt oikeasti niin kuin haaveilemaan, että vitsi, jonain päivänä mä haluaisin asua isossa talossa, niin jos sä oikeasti päätät sen, niin sä voit tehdä sen eteen. Sä teet sen eteen asioita ja jonain päivänä se on sun. Mutta se ei tarkoita sitä, että sä ajattelet, että voi, kumpa mulla olisi joku päivä iso talo. Mutta sit sä et tee sen eteen mitään. Niin se ei toimi niin, vaan sun on tehtävä sen eteen jotain. Ja ehkä vähän aikaa sä joudut tekemään asioita, mitkä ei ole niin mukavia, tekemään työtä, mikä ei ole niin mukavaa. Mutta jos mua ei haittaa, vaikka mä olisin Mäkin kassalla töissä tai missä tahansa muussa ei niin mukavassa työssä. Kunhan mä tiedän, että mä teen tätä sen takia, että jonain päivänä mä voin päästä tonne. Ja sen takia mä haluan myös mun jaksoihin ja Alona TV:lle vieraita, jotka on tämän henkisiä ihmisiä, jotka tekee sen. Ja mä haluan näyttää katsojille, että mitä ne tekee, että ne pääsee sinne. Eli musta ei tuu Spider-Mania. Mä voin vetää sen. Sä voit vetää se sun to-do-listalta pois. Okei. Saanko mä ostaa kumminkin sen puvun? Saat, mene nyt seuraavaan kysymykseen. Mikä saa sut kiihottumaan? Ja mä en tarkoita sillä tavalla, että niin kun seksuaalisesti kiihottumaan. Vaan. Mä ajattelisin, että mä tiedän sen, mutta mikä saa sut niin kun, what turns you on? No, onnistuminen. Et kun mä saavutan jotain, mitä mä olen halunnut, mä oon tehnyt sen eteen paljon töitä, niin silloin mulla tulee sellainen fiilis, että ei vitsit, mä tein sen. Ja se niin kun turns me on. Ja muissa ihmisissä niin kunnianhimo, kun mä näen, että joku ihminen puhuu kunnianhimoisesti jostain, niin se tuo myös mulle semmoista energiaa, että vitsit, että mäkin haluan. Et niin kuin sanotaan, että jos sä haluat menestyä vaikka yrittäjänä, niin hakeudu sellaisten ihmisten seuraan, koska se energia niiltä myös niin kuin, tulee sulle. Entä mikä saa tämän niin kuin laantumaan, tämän innostuksen laantumaan sussa? Valittavat ihmiset. Siis, mulla on jotenkin sellainen, että mua niinku suututtaa siis jotenkin sellaiset ihmiset, jotka vaan, että vaikka sä yrität heille sanoa jotain positiivista, niin ne silti niin aina kääntää negatiiviseksi. Ja sä yrität vaan neuvoa, että no mitä, ajattele se näin. Niin silti, no ei, mutta kun näin ja näin. Niin sit mua tulee sellainen, että ei vitsi. Ja sekin tarttuu, niin sen takia mä oon vähemmän sellaisten ihmisten seurassa. Sitten viimeinen kysymys. No. Minna Hujanen kysyy, mistä Alona on tehty? Tää on tosi vaikea. Tosi vaikea. Se on tehty pippurista, chilistä, proteiinista. Ehkä mulla on se semmonen niin kuin tietynlainen taistelija minussa, että mä haluan niin kuin voittaa kaikessa. Ja mikä on hirveän kuluttavaa myös itselle, koska mä yritän niin kuin olla hyvä kaikessa ja mä yritän tehdä kaiken, mikä varmasti näkyy sitten kotona, että kun vaikka mä sanoisin teille, että hei okei, tehkää te tuo, niin silti mun on pakko tulla sinne. Ja niin ja sit kun sä sanot sen teille, niin sä tarkoitat meitä lapsia, niin. Että kun sä sanot lapsille niin. Ja mulle. Ja sit mä oon aina ollut sellainen, että mä aina huolehdin mun sisarista ja
siis ne on asunut joskus mun luona ja mä oon aina semmonen niin kuin holhoja ja mä teen kaiken ja kannustan ja motivoin, niin sitten se välillä on myös kääntyy sillain niin kuin vastaan, että se on välillä tosi kuluttavaa ja sitten mä vaan haluan olla yksin ja en halua olla kenenkään seurassa ja tavallaan ladata akkuja. Mut ehkä mä oon semmonen vahva unelmoija, että mä haluan paljon ja sitten mä oon valmis tekemään sen eteen. Ja näin. Tuo oli tosi vaikea kysymys. Mitä sä vastaisit siihen? Mistä Alona on tehty? Pippurista, chilistä ja ripauksesta sokeria. Joo. Kyllä siis kun mä oon tosi tulinen. Et kyllä kun mulla lähtee, niin kyllä mä suutun ja sit kaikki on kotona vähän okei, okselit taas ne. Mut kyllä se sitten rauhoittuu. Aina. Muutaman viikon sisällä. Älä nyt puhu paskaa. Mut hei, mä en jaksa sun höpinoita enempää kuunnella, niin tää oli tässä. Katsojille Alona tekee vielä tämmösen special episodin, missä vastaa näihin katsojien kysymyksiin, mitkä jäi tässä vastaamatta. Muun muassa treenikysymykset ja tämmöiset, niin käydään siinä läpi. mutta. Ja tosi pettynyt, että mä en nyt saanut Sireeni haastattelua. Mä olin ihan innoissani, että nyt ollaan tässä studiossa. Miten asiat menee.